Moikka! Tervetuloa kattoon uutta vlogia. Mä oon täällä Alma ja Rasmuksen kanssa aamulenkillä, tai itse asiassa aamupäivälenkillä, nyt tällä jotain aamupäivää. Ja vitsi, täällä olikin aika kylmä tuuli. Mä pistin tän takin päälle, ja tällä on yleensä tarjennut, vaikka olisikin vähän vilipanen, niin tulee yleensä aina tosi lämmin, mutta nyt tää on vaan paleltaan, kun tuulee niin kylmästi. Mutta me kierretään Alman kanssa pikkunen lenkki. Rasmus kyllä nukahti tonne vaunuihin, ei olla päästy edes ehkä 100 metriä kotiin pihasta, niin toinen jo nukkuu. Tervetuloa mukaan mun päivään. Noin, heitin sitten kamerani maahan. Ei onneksi mennyt rikki. Kello on ihan kohta 4 ja mä laitoin nyt Rasmukselle tulemaan parsakaali, porkkana, palsternakka, sosetta. Mun piti tehdä se aamupäivällä, mutta mä en kerennyt. Kello oli yhtäkkiä niin paljon, että oli Rasmuksen ruoka-aika ja sit se jäi. Mutta mä teen nyt sen. Tuosta syö sitten nyt useamman päivän lounaaksi. Hei, annatteko te muuten yleensä vauvalle niin kuin sen liharuuan niin lounaaksi vai päivälliseksi? Koska mä oon aina antanut päivälliseksi ton kasvisruuan ja sit... Eikö siis lounaaksi? Mitä mä sanoin? Lounaaksi kasvisruoan ja sitten päivällisen mä oon antanut liharuoksi, mutta haluan miettiä, että kummin päin te teette. Mutta siis meillähän ei Rasmus välttämättä edes joka päivä syö päivällistä, koska toi ilta saattaa mennä silleen, että Rasmus herää viimeisiltä päikkäreiltä niin lähellä yöunia, että sit siihen väliin ei enää vaan niinku mahu se päivällinen, koska jos antais päivällisen, niin sit Rasmus ei jaksaisi syödä puuroa. Niin monesti se päivällinen jää sitten välistä, tai monesti, mutta... välillä. Kauan niiden pitää olla uunissa. Nyöhän on kauan. Mä lähden kävään sen kaupassa. Meillä ei ole mitään ruokaa ja kohta on päivällisaika. Siis me ei olla tehty nyt ton reissun jälkeen kauppatilausta. Ja nyt tässä on käyty useamman kerran silleen pikkukauppaa tekemässä. Ollaan haettu vähän sitä ja vähän tota. Ja vitsi, että huomaa heti kyllä sen niinku rahan kulutuksen, kuinka paljon enemmän sitä kuluu, kun käy tälleen pienesti kaupassa. Siis kyllähän mä sen nyt on tiennyt, mutta nyt sen taas oikein konkreettisesti huomaa. Mutta mä lähden käymään ja täällä on siis ihan törkeen liukasta. Täällä sataa tämmöstä, siis onko tää alijäähtynyt sade? Alijäähtynyttä vettä sataa. Ja tienpinta on ihan sairaan liukas. Kotona olen ja kaksi kauppakassillista, toinen tuolla lattialla. Ostin sitten ruokaa ja tuli tehtyä semmoisia heräteostoksia. Muun muassa alkoi tekemään valkohomejuustoa kesken kauppareissu, niin piti mennä hakemaan valkohomejuustoa. Ja tietenkin siihen piti sitten niitä keksejä, mitä kuuluu. No sit mä ajattelin, että no oispa kiva vähän klökiä keitellä illalla, niin ostin klökiä ja mitähän muuta. Niin sit mä ostin niitä semmoisia niitä maissikakkuja, niitä suolaa, merisuola ja... onko ne chian siellä? Mitä ne on? No niitä. Oi hyvä näkö. Nyt mä menen sisälle. Petri on varmaan tehnyt perunamuusia valmiiksi. Mä ostin kalapuikkoja täksi päivän ruoaksi. Kello on siis jo 5 ja yleensä tähän mennessä meillä on jo päivällinen. Niin ja piti vielä sanoa tästä mun kamerasta, kun tämä tosiaan tippu aamulla. Lipes kädestä, tippu katuun. Niin mä ensin kahtoin, että no eihän tälle mitään käynyt. Niin huomasin nyt vasta tossa sitten iltapäivällä, että tässä on tämmönen flipscreen, mistä mä näen itteni, kun mä kuvaan. Niin tää ei mene ihan kunnolla kiinni. Se menee kiinni, mutta se vähän vastustaa jostain kohtaa, että on sille vähän, että on se vähän ottanut osumaan, mutta ei onneksi pahasti. Tää toimii. Se on positiivista. Ja onneksi oli tää kamera, koska jos se olisi ollut se mun toinen kamera, millä mä nyt oon kuvannut enemmän, se isompi, niin se olisi varmaan mennyt mässääksi, jos se olisi tippunut.
Meillä on tänään siis päivälliseksi kalapuikkoja ja perunamuusia. Ja nyt mä testaan laittaa ne tänne airfryeriin. Joku mulle vinkkas jossain aikaisemmassa videossa, missä me syötiin niitä kalaa. Mitähän on nimeltä? Kalafileja, semmosia niinku isoja paloja. Niin. niin. Joku vinkkasi, että laittaa airfryeriin. Nyt me testataan näillä kalapuikolla. Pitääkö tänne laittaa sitä öljyä? Ei tarvi. Mä piti laittaa vähän tälleen niinku sivuuttaen, niin ne mahtuu. Voi mä voon silim. No niin, katsotaas. Lähti jo. Lähet. Otatko sä tutti suu? Pitääkö vaihtaa vaippa? Laitaanpa sukka jalkaan. Rasmus, äläpä käänny nyt. Hei. Mikä ilma. Täällä siis sataa tämmöstä jäävettä. Tää niinku jäätyy saman tien, kun tää on tässä tienpinnassa tosi liukasta. Näettekö? Mietin muuten semmoista, että kestääköhän tää toppapussi vettä, kun tota... Mulla ei oo sadesuojaa nyt Rasmukselle tässä. Alma, käy hakeakkeen mun liivi. Alma luulee ressukka, ettei me lähetäkään lenkille, kun mä oon ohin mun toi heijastin liivi laittaa, niin mä menen hakeen sen. Reppana luulee, että nyt me jo mennään kotiin jo. Ei vitsi, mikä ilma täällä on. Aivan mahota, mutta yllättävää kyllä. Oli ihan kiva lenkki. Mut mulla oli tämmöset kengät jalassa, missä on tämmöset muovinystyrät tuolla pohjassa. Niin voin kertoa, että oli täällä liukkaalla tiellä niin hivenen mielenkiintoista kävellä näillä. Mutta oli ihan mukava lenkki, vaikka oli tämmönen ilma. Eikä. Nyt on semmonen jännitysmomentti, kun menee sisälle, että onko tää... Rassen tää pussi, toppapussi pysynyt kuivana. Mun mielestä toi Eispersenin pussi pitäisi kestää vettä, mutta tuon aika vanha mä oon silloin Kiialle ostanut. Tai itse asiassa iskä osti sen silloin Kiialle, kun Kiia oli vauva, niin mennään katsomaan, että onko se pysynyt kuivana. Oli pitänyt hyvin se pussi, vaikka siis se oli ihan niin kuin litimärkä siitä päältä, mutta niin oli sisältä kuiva. Mulla oli vähän falskannut takki tästä olkapään kohdalta. Sitten ollaan taas seuraavassa aamussa. Mä tulin lopettamaan tämän videon tänne pihalle, koska Petri on tänään etätyöpäivässä kotona ja sitten silloin joku videojuttu menossa tuolla, niin en viitti tuolla sisällä lopetella ja Rasmus omassa huoneessaan päikkäreillä. Mutta halusin tulla vaan sanoa sulle, että kiitos taas kerran, kun olit mukana mun päivässä ja katsoit tämän videon. Ja me nähdään huomenna. Moikka!